Jumalan armoa ja rauhaa sulle tänään, ystävä. Tänään mä haluaisin puhua Johanneksen evankeliumin 14. luvusta jakeesta 27, missä Jeesus sanoo todella tärkeät sanat meille, just tähän päivään tarkoitetut. Että hän antaa meille rauhansa. Oman rauhansa hän antaa meille, ei sellaista, minkä maailma antaa, vaan hänen oman rauhansa. Ja hän sanoi vielä, että olkaa rohkealla mielellä, älkää vaipuko epätoivoon. Onko sulla, ystävä, tänään rauha sydämessä? Uskotko sä, että Jumala on sun kanssa? Jeesuksen läsnäolo on sun kanssa. Ja vaikka mitä tapahtuu, niin sä voit olla turvallisella mielellä. Jeesus sanoi, että älkää vaipuko epätoivoon. Tässä maailmassa tapahtuu monia asioita, mitkä antaa meille semmoista levottomuutta ja turvattomuutta ja rauhattomuutta. Mutta meidän ei tarvitse vaipua siihen epätoivoon, koska Jumala on sanonut, että hän on meidän kanssamme kaikki päivät maailman loppuun asti. Ja Jeesuksen antama Pyhä Henki on meidän kanssa. Eli ole rohkealla mielellä tänään, vaikka mitä tapahtuu, vaikka myrskyjä nousee, vaikka kuuluu sanomia sodista, tulee nälänhätää, maanjäristyksiä ja kaikkea, mitä niin kuin sana sanoo, että tulee. Ja se voi herättää pelkoa ja ahdistusta, koska me ollaan ihmisiä. Me mietitään, mitä mun käy, mitä mun rakkaitteni käy, mitä mun omaisteni käy. Ja tuntuu avuttomalta ehkä näiden asioiden edessä, kun ei pysty muuttamaan ja hallitsemaan ja kontrolloimaan, mitä ympärillä tapahtuu. Mutta meillä on rukous, meillä on Jumalan läsnäolo, meillä on lupaukset Raamatussa. Meillä on aina pääsy Isän Jumalan eteen ja me voidaan rukoilla ja hakeutua hänen läsnäolonsa, hiljaisuutensa, hänen sanansa äärelle. Ja pyytää, että hän on meidän kanssa ja hän vie meidät kaikesta läpi, mitä me kohdataan. Ja hän sanoi, että tämä rauha, mikä niin kun maailma antaa, niin se on hetkellistä. Me voidaan paeta asioita, me voidaan paeta sellaisia asioita, mitkä ehkä meille terveellisiä, kuka päihteisiin, kuka urheiluun, kuka mihinkin yrittää hukuttaa näitä raskaita tai tuskallisia ja ikäviä niin kuin, asioita, mitä ei pysty käsittelemään, mutta ne ei tarvitse keksiä pakenemiskeinoja, koska Jeesus sanoi, että mä annan teille mun rauhani, en sellaista, mikä maailma antaa. Maailman antama rauha on meille semmoista pettävää, se ei pysy ja se ei kestä kauaa. Se ei tyydytä meitä sillä tavalla kuin Jumalan rauha. Ja mä rohkaisen sua tänä päivänä. Rukoile, etsiydy Jumalan sanan äärelle, etsiydy hiljaisuuteen ja ennen kaikkea rohkaise itsesi ja laita silmäsi ylös taivaaseen, sinne mikä on ylhäällä taivaassa, ei sinne mikä on täällä alhaalla maan päällä. Silloin meistä tulee pelokkaita, jos me katsotaan kaikkea, mikä täällä ympärillä tapahtuu, mutta Raamattu sanoo, että nostakaa niin kuin katsenne sinne, mikä on ylhäällä taivaissa, ei sinne, mikä on täällä alhaalla, koska taivaassa on kuningaskunta, joka ei järky. Täällä voi kaikki järkkyä, mikä voi järkkyä, mutta on kuningaskunta ja on Jumala, jolla on kaikki hanskassa. Ole turvallisella mielellä tänään, ole rohkealla mielellä ja mä haluan siunata sua Herran siunauksella tänään, missä tahansa elämäntilanteessa sä, ystävä, olet. Herra, siunatkoon sinua ja varjelkoon sinua. Herra, vallistakoon kasvonsa sinulle ja olkoon sinulle armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa sinun puolesi ja antakoon sinulle rauhan. Nimen Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimessä. Ole siunattu.